Heippa! Tällä videolla kerron hieman Tingling-sovelluksesta ja sen mahdollisuuksista noiden interaktiivisten oppimateriaalien luomiseen. No mikä Tingling on? Sehän on suomalais-amerikkalainen pilvipohjainen sovellus, jonka avulla on mahdollista luoda tällaisia monipuolisia oppimiskokonaisuuksia interaktiivisilla kuvilla, videoilla sekä myös 360-kuvilla ja videoilla. Kuviin voidaan lisätä sisältöä tagien avulla ja se sisältö voi olla ihan tekstiä, kuvaa, videoita tai ulkoista upotettua tai linkitettyä sisältöä. No, tämän sovelluksen avulla voidaan luoda myös tällaisia kierroksia, tour, eri näiden luotujen Tingling-kuvien välillä. No, Tinglingiltä löytyy hyvät ihan tukisivut ja myöskin blogi Tingling-sovelluksen käytöstä opetuksessa, eli kannattaa lukasta lävitse ihan ennen käyttöönottoa. No hinnoittelussa sen verran, eli Tinglingihän voidaan käyttöön ottaa ihan ilmaissovelluksena. Se on mahdollista opettajille. Ja tuolla ilmaisella tilillä voi luoda, julkaista ja editoida kuvia. Voi luoda myös näitä virtuaalikierroksia ja julkaista videoita, mutta videoiden editoiminen ei sitten onnistu. Ei ole myöskään opiskelijahallintaa, eli opiskelijat eivät saa tiliä sinne sovellukseen. 1000 katselua vuodessa on sitten mahdollista. No sitten voi hankkia tietenkin premium-opettajatilin ja se on alkaen $35 vuodessa. Ja se sisältää 60 opiskelijaa. Ja jokainen lisäopiskelija on sitten $2 lisää. No, tuolla tilillä voi luoda kursseja, tehtäviä ja editoida kuvia yhdessä opiskelijoiden kanssa. Arviointi ja palaute on mahdollista myös. Tingling-logo voi piilottaa niistä kuvista tällä tilillä. O365 tai Google-kirjautuminen on mahdollista. Ja Teams-integraatiokin on mahdollinen, jossa vaan tuolle oppilaitoksen ylläpidolle käy. 12 000 katselukertaa vuodessa saa tuolla tilillä. No, koululle ja oppilaitoksille voi sitten hankkia ihan oman profiilin, ja se on sitten organisaation profiili $1000 vuodessa alkaen. Sieltähän kannattaa sitten tarjous kysyä jokaiselle oppilaitokselle erikseen. Siihen liittyy sitten statistiikkaa ja käyttäjähallintaa. Edellisten ominaisuuksien lisäksi kuuluu sitten 360-videoiden ja VR-videoiden julkaisu ja muokkaus. Offline-katselumahdollisuus, tuki ja koulutus kuuluu siihen. Ja sitten on myöskin tukea kirjautumiseen ja integrointimahdollisuuksia oppimisalustoihin. Rajoittamattomat katselukerrat kuuluu tähän.